Hei Oona, mä kuulin, että sä kaipaat niitä rikkaita keskusteluita. Joo, 100 ja mä kuulin, että niitä on luvassa, vai mitä Olivia? Yes girl. No hei Olivia. Moi Oona. Mitäs sulle kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvää, koska no boyfriend, no problem. Koska tänään puhutaan siitä, kun kaikki muuttuu, eli eroista. Kyllä. Ja mä haluan kuulla niinku sun ennakkofiilikset tähän jaksoon, koska mä voin sanoa omalta osaltani, että heti oli selvää, että mä aiotaan tehdä tämä jakso. Halutaan puhua tästä. Ja mulla pääsyy on se, että kun mä oon eronnut, niin musta tuntuu, että mä en löytänyt mitään podcast-jaksoa, joka olisi auttanut niin kuin mun tunteen syvyyteen. Kohta kerron lisää. Mä koen sen tämän tosi tärkeänä niin kuin aiheena ja että ihmiset varmasti saa vertaistukea ja bla bla bla. Ja siis mä koen tämän myös extremely embarrassing, eli tuntuu nololta, tuntuu äärimmäisen henkilökohtaiselta puhua tästä ja että asettaa itse tosi haavoittavaiseksi ja myös semmoisiksi, että mä tiedän, että moni ei tule ymmärtää, että mistä mä puhun. Tää on hyvin sellainen tietää aihe mun mielestä. Niin on, mutta mäkin koen, että kun eros tai on kohdannut niin kuin aikaisemmin eron, niin siinä on vähän silleen, hukassa, totta kai, mutta myös semmoinen olo, että vitsi kun olisi jotain ihmisiä, ketkä olisi ollut tässä samankaltaisessa tilanteessa ja kuulisi, että mikä on heitä auttanut. Pystyisi saamaan, ei nyt pelkästään vertaistukea, mutta silleen oikeasti konkreettisia ajatuksia, että ei ole näiden ajatustenkaan yksi. Kyllä. Mehän sanottiin ekassa jaksossa, että tämä on ollut ihan megaluokan erovuosi, että lähipiirissä on paljon eronnut ja on myös nähnyt somesta. Me veikkaan, että on aika monille varmaan ajankohtainen aihe. Sulle ollut myös ajankohtainen tänä vuonna. Itse olen ollut tässä sinkkuna jo useamman vuoden, niin ei ole niinkään ajankohtainen, mutta helppo palata niihin tunnelmiin. Joo, kiitos tästä pohjustuksesta. Tämä on, ei se nyt ketään yllätä. Kyllä mä oon tässä jo vähän sivuuttanut sitä aihetta, että on ollut itselle myöskin erovuosi. Kyllä. Semmoinen erovuosi, mitä ei ihan odottanut. Kyllä. Haluaisitko sä Oona aloittaa ja kertoa sun parisuhdehistoriaa? No mielellään. Mua siis välillä tässä saattaa naurattaa, koska me ei haluttu liian vakavaksi tätä aihetta, vaikka tämä on silleen vakava aihe. Meillä on päällä tällaiset autot-paidat, Kyllä. tiimipaidat, Kyllä. jotka me hankittiin kesällä, kun meidän piti aloittaa tämä podcast, mutta kun me kuvattiin ensimmäinen testijakso, niin siitä meni viikkoa ja mut oltiin jätetty. Kyllä. Joo, projekti vähän venyi. Joo, projekti venyi ja syynä oli nyt muun muassa mun ero. Kyllä. Joten tämä nyt oli ihan tämmöinen kieltämättäkin konkreettinen aasinsilta tähän aiheeseen. Mutta siis mun parisuhdetaustaa ehkä silleen 2 oleellisinta niin kun nostoa, niin mä oon ollut siis aikaisemmin pitkässä parisuhteessa silloin, kun mä olin 21, niin nyt mun pitää oikeasti miettiä näitä vuosia, koska ei ole hirveätä, että pitää alkaa miettiä vuosia, musta on oksettavaa. Ei, siis ihan kauheita. Mä aloin miettiä, että olenko mä 20 vai 21. No, mutta mä asuin siis Turussa ja mä silloin aloin seurustelemaan ja mä olin siinä edellisessä, se ei edes ole enää edellinen kuin sitä edellinen. Mä olin siinä kyseisessä suhteessa siis 3 vuotta ja se sitten päättyi silloin. Oikeastaan sen takia, että kasvettiin vähän erilleen tai enemmänkin. Ei ehkä ollut enää sitä niin kuin romantiikkaa, mutta ollaan tosi hyvissä väleissä. Niin kuin, meillä on edelleen ihana yhteinen koira, Kyllä. Leona. Ja mä oon niin iloinen, että pysynyt niin kuin kivat välit. Kyllä, ja me ei olla tunnettu sunkaan tohon aikaan, että mä oon nyt nähnyt teillä vaan tätä koirayhteishuoltajuutta ja tälleen. Että on ollut myös niin kuin, tavallaan kiva seurata niin kuin ton tyyppistä eroa, koska tuntuu, että enemmän kuulee silleen. Ja estolistaan ja ei koskaan nähdä enää. No te olette vaan? kypsästi ja fiksusti hoitanut ton asian. Joo, se oli kyllä ehkä semmoinen, että koska se ero ei tapahtunut hetkessä, vaan niin, se oli totta. semmoinen, että niinku aiheesta oltiin puhuttu ja mietitty ja niinku käännettiin kaikki oljenkorret, koska mä oon niin semmoinen tyyppi, että jos mä lähden parisuhteeseen, niin mä kyllä haluan kääntää kaikki oljenkorret, jos Kyllä. siinä tulee semmoinen fiilis, että tässä on joku asia, mikä ei toimi tai jompikumpi ei ole silleen niinku vaikka tyytyväinen suhteen tilaan tai asioihin, niin siinä kyllä käännettiin kaikki oljenkorret. Kyllä, ja toi on ehkä hyvä myös tähän väliin. Me ollaan molemmat samanlaisia siinä. Me puhuttiin ehkä jossain aiemmassa jaksossa siitä, että me ollaan seurustelijoina sellaisia, että me aletaan seurustella, kun oikeasti näkee sen niin kuin tulevaisuuden. Ja ei ole sellaisia kevyesti seurustelevia ihmisiä. Joo, koska musta tuntuu, että niinku on huomannut tosi paljon eroa siinä, että jotkut ihmiset lähtee niinku kevyemmin suhteeseen. Kyllä. Eikä siinä ole mitään väärää, Ei. mutta ehkä niinku just
meidän kohdalla, mitä me ollaan puhuttu, niin yleensä siihen suhteeseen niin kuin lähtee vasta siinä kohtaa, kun on oikeasti varma, Kyllä. että tämän ihmisen kanssa näkee niin kuin tulevaisuuden ja loppuelämän. Kyllä, just näin. Joten siinä kohtaa, sit kun se ero päättyi, niin totta kai se tuntui tosi pahalta, koska oli nähnyt yhteisen tulevaisuuden ja loppuelämän sen ihmisen kanssa, mutta sitten tullut kuitenkin siihen lopputulokseen, että tämä ei ehkä ole niin kuin molemmille se paras Kyllä. lopputulema olla yhdessä. Ja tosiaan nyt sitten viimeisimpänä, niin mä oon tämän jälkeen seurustellut toisen kerran pitkässä suhteessa. Toki niin kuin joskus nuorempana mä en nyt niitä ehkä laske näihin niin kuin kunnon parisuhteisiin, kun on nuorena ollut niin kuin alle 18-vuotiaana. Mutta sitten tämä viimeisin, mikä päättyi tänä kesänä, niin tämä ero oli vähän erilainen. Tämä tuli täysin yllätyksenä ja se oli ehkä semmoinen outo tilanne, kun viimeksi erossa sitä oltiin puhuttu niin kuin silleen puhuttu ja mietitty ja keskusteltu ja nyt se tuli silleen toisen päätöksestä puun takaa. Joten siinä joutui kohtaamaan itse tosi niin kuin uudenlaisia niin kuin tunteita ja se oli kokonaan uusi asia käydä läpi, vaikka ajatteli silleen, että no, ero on ero. Kyllä. Ja it is what it is, mutta niin kuin, ei se ole sitä, vaan jokainen ero on niin erilainen. Kyllä. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että sä pääsit kokeen tämän jälkimmäisen eron hyvin läheltä, näkemään kaikki ne vaiheet. Ja mun täytyy vaan niin sanoa silleen, että mä olin vielä ikuisesti kiitollinen siitä kaikesta, mitä se teki silloin, kun tuntui, että elämältä romahti pohja. Ihana, kiitos. Mä oon kyllä miettinyt että sekä omassa erokokemuksessa että nyt tässä sun erokokemuksessa, niin se positiivinen, mitä niistä voi kaivaa, on se, että ystävyyssuhteet yleensä lähentyy tosi paljon. Että kyllä se lähensi myös meidän ystävyyttä, mä koen. Ihan sikana lähensi, kyllä. Ja kyllä mä koen, että niinku molemmista noista eroista, niin niissä on vaikka mitä on niinku oppinut. Kyllä. Ja mikä on laittanut kasvamaan. Mä voisin siitä jäppää niinku saman tien vaikka niinku loputtomiin. Mutta mä haluan kuulla sun suhdetaustasta, koska tänä aikana, kun me ollaan tunnettu, niin virallisesti et ole ollut parisuhteessa. Joten, mutta mä tiedän, että sä oot aikaisemmin ollut. Kyllä. Niin, do you want to tell more about it? Kyllä. Oi, että mua jotenkin jännittää ihan sikana kertoa tästä. Ja siis mä samaistun. Mulla oli myös tämmöinen kunnon palakurkussa, kun kertoo. Siis on ihan hirveä. Omat sykkeet vaan niinku ouraan silleen. Joo, katsotaan tämän jälkeen ourat on vaan. Joo, kyllä. Ja mäkin olen tähän aikaan kuitenkin jo tehnyt somea. Mä en ikinä tuonut mun ex-kumppanin nimeä esille, mutta kuitenkin se oli niinku osana mun sisältöjä, että jotkut on ehkä silloin seurannut. Mutta mulla on tosiaan silleen, että mä oon kerran seurustellut ja mä oon tavannut mun ex-poikaystävän jo 17-vuotiaana, eli todella nuorena. Se on tosi jännä, että silloin tuntuu silleen, mä olen niin aikuinen. Matkustelin sen luo tänne Helsinkiin ja kaikkea ihan muina aikuisina. Mutta nyt kun mä mietin, mä oon silleen, what a child. Me siinä pari vuotta harjoiteltiin sitä, että ollako yhdessä vai ei. Lopulta oltiin sitten semmoinen 3 vuotta yhdessä ja asuttiin siis koko aika yhdessä. Ja korona-aika vielä teki sen, että oli nyt ilmeisesti 2 ja 7 toisen kanssa. Ja ehkä niin kuin tavallaan se, mitä mä haluan sanoa tästä, on se, että mikä voi selittää sitä, mitä mä tuun nyt kertomaan tässä. Että kun mä oon alkanut niin kuin noin nuorena olemaan tämän ihmisen kanssa, ja puhutaan kuitenkin melkein 6 vuoden ajanjaksosta mun elämässä, kyllä, kun on ollut tämän ihmisen kanssa, niin siinä pitää ottaa huomioon se, että ennen kuin mä olin hänen kanssaan, niin mä asuin vanhempien luona. Mä oon ollut mun perheen kanssa niin kuin yhdessä. Mä en ollut yksin. Kyllä. Sen jälkeen mä asuin mun bestiksen kanssa vuoden. Ja me oltiin ihan paita ja perse koko ajan yhdessä. Sen jälkeen mä muutin mun poikaystävän kanssa ja me oltiin 3 vuotta ihan koko ajan yhdessä. Joten mä koen, että tähän niin kuin tunteiden sekamelskaan, mikä mulle tuli eron jälkeen, liittyy myös vahvasti se, että mä en ollut ikinä ollut yksin. Ja mä en ollut koskaan, sehän on tosi onnekas paikka elämässä, että mä en ollut myöskään koskaan kokenut minkäänlaista hylkäämisen kokemusta niin kuin vanhempien tai ystävien tai perheenjäsenten osalta tai näin. Kyllä. Joten se varmasti muutti mun maailmaa myös sen takia tosi paljon. Ja meillä niin kuin, tavallaan kun olin niin nuoresta alkanut rakentaa elämää jonkunkaan, niin mullahan ei ollut oikein minkäänlaista elämää ilman tätä ihmistä. Että sekin on niin kuin, tavallaan, me oltiin paljon rakennettu tulevaisuutta ja mä en halua enempää mennä niin kuin, tavallaan siihen suhteeseen tai siihen ihmiseen, mutta meillä oli tosi paljon tulevaisuuden suunnitelmia yhdessä ja tälleesti. Mutta mitä sitten siinä niin kuin kävi, niin ehkä mä nykyään sanoisin, että
meillä ei ollut vaan työkaluja kommunikaation tasolla selvittää tai kohdata toisiamme oikein. Että jotenkin se on tosi jännä ajatella, koska nykyään mä ajattelisin, että kun on niin kuin tietynlaista, on kasvanut ja on rohkeutta puhua, niin ehkä niin kuin asiat olisi tietyllä tavalla mennyt eri tavalla, mutta silloin ei ollut vaan oikeita työkaluja. Ja päädyttiin sitten eroon. En voi sanoa, että se olisi yllätys ollut, koska siinä oli ollut sellainen ajanjakso, että ei tullut yllätyksenä. Joo. Mutta sitten kuitenkin, kyllä se tulee yllätyksenä siinä mielessä, että kun oli ollut pitkään toisenkaan, niin että tavallaan kyetään tekemään se päätös kuitenkin eroon. Mä sanoisin niin, että se ei tullut yllätyksenä, mutta tuli yllätyksenä tavallaan se, että me pariskuntana kyetään eroamaan. If it makes sense. It does. Mitä mä voin niin kuin heti alkuun sanoa siitä ajasta on se, että mulle niin kuin isoimman trauman, jos näin voi sanoa, mä en keksi oikein muutakaan sanaa, niin tuli nimenomaan siitä niin kuin yksin jäämisen tunteesta. Että se tuntui niin kuin ihan silleen fyysiseltä, repivältä kuolemalta. Siis sehän tuntuu ihan kauhealta. Siis se on jotain aivan järkyttävää. Ja siis mä en halunnut keskeyttää, kun sä kerroit, mutta kun niinku sehän tuntuu siltä, että niinku, että koko maailma silleen niinku pysähtyy. Että sä jäät niinku yksin. Silleen, sä jäät yksin. Loppuelämäksi yksin. Se niinku tuntuu niin pysäyttävältä. Joo, ja nimenomaan siinä hetkessä musta tuntuu, että niinku kaikki tavallaan ne suunnitelmat, mitä on rakentanut, niin lähtee niinku menemään. Että sä oot silleen, että missä mä asun? Miten mä osaan asua yksin? Mä en ollut ikinä asunut yksin. Mä olin silleen, että tää oli vielä niin kuin syksyn alkuun. Mä olin silleen, että oh my god, että mulla tulee niin iso masennus, että mä en osaa asua yksin. Miten mä pärjään, miten mä niin kuin voin tehdä mitään. Niin mulla tuli ainakin semmoinen kyseenalaistaminen, että no haluuks mä nyt sit asua edes Helsingissä? Pitäisikö mennä jonnekin ihan muualle ulkomaille? Kyllä. Niin kuin tulee se kyseenalaistaminen. Tulee iso kyseenalaistaminen ja tavallaan siis kyseenalaistaa koko itsensä ja elämänsä ja niin kuin kaikkia. Mä niin kuin etukäteen mietin sitä, että mä tuun kertoa ihan, että mulla tää veti niin low pointtiin, että mä oon niin kuin itkenyt yöllä lattialla täristen hyperventilaatiossa. Ottakaa huomioon, että mulla on ollut myös ahdistuneisuus- ja paniikkihäiriöongelma, että tää ehkä voisi selittää myös tätä. Ja mä oon joutunut, siis tää oli niin nöyryyttävää, vaikka mä oon tosi läheinen mun perheen kanssa. Mutta mä jouduin siis, koko ajan menee ääni, mennään lähteä. Mutta mä jouduin siis yöllä, tosi siis muutama päivä niin kuin eron jälkeen, niin soittaa mun iskälle tyylin 3 yöllä, kun hän oli nukkumassa, silleen, että mä en saanut niin henkeä, että mä vaan niin kuin hyperventiloin ja puhuin vaan silleen, että mä kuolen. Se oli jotain aivan järkyttävää, se on edelleen niin kuin yksi mun elämän silleen lowest point ikinä. Se oli ihan järkyttävää. Ja varmasti myös mun vanhemmille, niin kuin, jotka ei asu samassa kaupungissa silleen, että mitä tälle lapselle nyt niin kuin tapahtuu. Kyllä. Tai tälleen. Että se oli todella vaikeaa mulle ja siirrytään kohta niin kuin eteenpäin ja tämmöisiin vinkkeihin ja tälleen, mutta mä haluan tähän nyt niin kuin ottaa aasinsillan tuohon alkuun, että miksi mä koen, että tämä jakso on tärkeä, on se, että jos on niin kuin yhtään kuulijaa, joka on niin silleen vahvasti tunteva kuin minä, niin mä haluan niin kuin auttaa sitä, koska musta tuntuu, että mä en tavallaan löytänyt ketään, joka puhuu niin suoraan, niin kuin, että niin kuinka suoraan sanottuna paskaa se on. Paitsi kun Emma Chamberlain teki yli pari vuotta sitten podijakson, missä se puhuu sen eksat silleen, että se suhde oli, siis sanoi englanniksi tavallaan, että tällä ihmisellä oli vaikutus hänen joka ikiseen aivosoluun. Ja se oli ensimmäinen kerta, kun mä kuulen, että joku puhuu niin kuin tavallaan niin voimakkaasti siitä asiasta, Kyllä. kuin mitä se on, että suomalaiset podit musta puhuttiin vähän silleen, erosin, olin surullinen, jatkoin elämää kuukauden päästä. Wasn't my case. Joo, no kun just toi. Mustakin tuntui silleen, että kun mä koitin etsiä jotain niin kuin podijaksoja ja niin kuin äänikirjoja, mitä kuunnella tai niin kuin jotain tästä aiheesta, niin siellä oli vaan todella silleen semmoisia asioita, mitkä ei kolahtanut. Ei siellä vaan niin kuin mikään silleen oikein osunut. Joo, mikään ei auttanut. Ei, mikään ei oikein auttanut. Ja niin kuin ystävien kanssa puhuminen toki niin kuin auttaa, mutta siihen vaikuttaa tosi paljon se, että onko ne ystävät sellaisia, ketkä niin kuin tuntee samalla tavalla asioita kuin sä. Kyllä. Koska niin kuin, mulla ainakin mun ystävissä on niin kuin, tosi eri tavalla vaikka niin kuin asioita silleen tuntevia, että mä koen, että mä tunnen asiat tosi syvästi myöskin. Kyllä. Ja sit kun niin kuin, mä rakastan ihan täysillä. Ja Kyllä. myöskin se, että kun vaikka jutteli sunkaan tästä aiheesta, tästä erosta, niin sä silleen ymmärsit vähän niitä mun keloja, että minkä takia mulle oli niin vaikea päästää irti. Kyllä. Joo, 100% ja musta tuntuu, että
No me ei oltu just kavereita siihen aikaan, kun mä seurustelin, ja eikä siihen aikaan edes, kun mulla oli tää ero niin kuin isoiten käynnissä. Mutta sitten kun tavallaan yritti just kertoa sulle ennen kuin sulla oli tätä kokemusta, niin sä et ymmärtänyt. En ymmärtänytkään. Joo, niin kuin mua. Siis mä muistan niin hyvin, kun me ollaan Olivian kanssa puhuttu, kun se on kertonut silleen just kaikista niistä keloista, mitä sillä oli. Ja sit mä olin silleen, että ei mun ei sen mun ekan eron jälkeen mulla ollut niin samaa fiilistä. Kyllä. Niin en mä pystynyt samaistumaan, mutta sitten kun tää nykyinen ero tapahtui, niin mä muistan, kun mä olin Olivialle vaan tosi monesta jutusta silleen, että mä niin tajun sua. Joo, se mä muuttui. Niin se muuttui, sä olit yli heti silleen, nyt mä ymmärrän. Ja siksi tää on just silleen, että mä uskon ylipäätään siis, tavallaan se kauneus, mitä mä sain tosta silleen, tää on nyt tosi jotenkin kliseistä, mutta siis mä rupesin miettiä, että vaan, että sä tunnet noin syvästi, niin sä voit ymmärtää, mistä nämä biisit, mistä nämä leffat on, jotka kertoo niin syvistä tunteista, koska sitä on tosi vaikea miettiä ennen kuin on kokenut sen. Mutta siis sä kerroit tosta, että mitä kaikkea ajatuksia sulla tuli silloin, kun sä erosit, ja kuin silleen, niin kuin paniikki siitä tuli, niin mä kyllä isosti samaistun tohon, koska silleen, no omalla eron kohdalla mä en edes uskonut, että se on totta. Ei niinku kukaan mun frendi uskonut. Joo, ei. Kaikkihan oli ihan silleen vitsailet. Joo. Että voi niinku kääntyä kuvio niinku hyvin lyhyessä ajassa. Ihan sikalyhyessä ajassa. Mutta ehkä niinku kun se ero tapahtui niin yllättäen, niin se opetti kyllä niin käytännössä sen, että mikään ei ole ikuista. Kyllä. Ja mikään ei ole pysyvää. On se sitten happy joy, ihanaa, lovey-dovey, mitä mulla oli ollut. Kyllä. Tai on se sitten pohjalla olemista. Tai jotain sieltä väliltä. Niin se kyllä niinku opetti sen, että koska oli ollut niin ihanaa ja kivaa. Ja siis toi suhde oli niin kuin tosi ihanaa aikaa. Sillä, että mä olin super onnellinen. Ja se niinku ristiriita on tässä se, että myöskin niinku meillä oli tosi ihanaa aikaa siis yhdessä. Ja vaikka se suhde ei ollut mitenkään mega pitkä, niin se oli sitäkin syvällisempi. Ja no, sanotaanko näin, että tulevaisuuden suunnitelmia oli paljon yhdessä. Kyllä. Toi mun mielestä nimenomaan onkin siinä se juttu, että siis toi on niinku kaunis, mutta myös ihan hirveä asia, tai asiat voi muuttua niin lyhyessä hetkessä. Ja tavallaan mullakin on se kokemus silleen, että kun mä siis puhun paljon tämmöisiä asioita, mitä mä oon oppinut terapiassa ja muuta, puhutaan siitä myöhemmin, mutta silleen, että se on vaikuttanut muhun tosi paljon ja mun rakkauden käsitykseen se, että mun vanhemmat on aina kertoneet tätä heidän narratiiviaan, joka on se, että he on tajunnut heti, että ovat menneet naimisiin vuoden sisään ja kaikki on mä solinut ja nyt ollaan 25 vuotta naimisissa. Tavallaan se lähtökohta, millä mä edes hyppäsin suhteeseen, vaikka mä olin tosi nuori, oli se, että nyt mä löysin mun ihmisen, kaikki on selkeätä, tässä ollaan yhdessä. No questions asked. Niin kuin, koska näin mun niin kuin, se oli tavallaan mitä mulla oli opetettu ja ehkä siinä oli se tietty kristillinen tausta ja kaikki, että tavallaan ajatteli jollain tavalla naivisti, silleesti, että tää on niin kuin mun ihminen, ollaan soulmates ja tästä vaan tulevaisuus rakentuu. Nykyään niin kuin, mä haluan kuulla, että miten sä koet, että toi on muuttanut sun, mutta mä koen, että tää on muuttanut niin kuin ihan merkittävällä tavalla mun niin kuin rakkauden käsitystä ja sellaista, niin kuin, mihin mä uskon ja mihin mä olen edes kykeneväinen. Että mähän en ole niin kuin oikeasti ollut kykeneväinen nyt, mä oon eronnut 3 vuotta sitten, niin luomaan uutta parisuudetta. Se voi olla kyseessä se, että mä en ole löytänyt oikeaa ihmistä, mutta siinä on todella iso osa myös sitä, että mä en ole saanut käsiteltyä noita asioita. Mulla on noussut niin hirveät suojavuurit ja kaikkea tällaista, että mä oon niin kuin vasta yli vuosi eron jälkeen, niin mä menin terapiaan, koska mä olin silleen, että mä oon yrittänyt itse käsitellä tätä asiaa. Oliko se vuoden ilman terapiaa? Olin. Eron jälkeen? Joo. Mä olin niin kuin lukenut kirjoja ja aloitin matkustella ja yritin kaikki semmoiset keinot, millä niin kuin tavallaan somesta ja kirjoista mä luin, että se päästi, että meet sun parhaaseen itseesi ja feminiinienergiaa ja ja mä siihen aikaan matkustin tosi paljon. Sitten oli vuosi mennyt ja mä olin silleen, että miksi mä silti niin kuin oon niin kiinni tässä. Sitten mä menin terapiaan ja se auttoi kyllä tosi paljon niin kuin siellä ymmärtämään, että mitä juttuja niin kuin muualta mun historiasta vaikuttaa tuohon, että jää niin kiinni ja mitä on niin kuin tunnekoukut. Ja myöskin yksi, minkä mä oon oppinut, mitä mä oon sitten Oonallekin sanonut, on se, että rakennetaan tulevaisuutta niin kuin sanoilla silleen, että me tehdään yhdessä tää ja meistä tulee tää ja niin mun terapeutti sanoi, että kun Olivia,
sanat on fantasiaa, ne on unelmia, ne ei ole totuuksia. Että silloin kun näitä ei ole, niin ne on vain fantasioita ja unelmia. Ja että niihin ei voi jäädä kiinni, että ne on niinku fantasiaa, toiveajattelua. Ja mä olin vaan, luulin, että sanat ovat aina niin kuin totuuksia. No legit. Tai näin. Silleen, että se oli jotenkin, siellä oli tosi paljon mua mieltä herättäviä silleen, hetkonen. No siis, tajuun, koska siis toi ero siinä niinku on, että tiiäks, vuoden miettinyt niinku itekseen ja kaikkea. Meikäläinen juoksi niinku heti ekalla viikolla mä vaan, pääsenkö terapiaan? Mutta sulla oli ollut kokemus terapiasta. Mä en ollut ikinä ennen käynyt koskaan terapiassa. Niin siis toi oli ihan eka kerta ikinä. Toi oli mun ikinä eka kerta. Okei, mutta sit mä tajun. Koska on siinä ihan erilainen kynnys. Joo. Siis 100%. Ja sit myöskin niinku se on ihan uudenlainen kokemus, kun sä meet sinne ja oot silleen, Joo, ja siinä on kyllä, onneksi mä löysin heti hyvän terapeutin ja tälleen, mutta siinä oli kyllä paljon asioita avattavana eron lisäksi, jotka liittyy liitännäisongelmia tähän kristillinen tausta, mun ahdistuneisuustausta, jonkunlainen läheisriippuvuus. Siinä on tosi paljon siihen liittyy asioita, mitä mä en olisi tainnut ajatella, että ne liittyy siihen asiaan. Tämä on kyllä totta. Mutta kun sä sanoit just tosta, että se sun tausta, mitä sä näit sun perheeltä just silleen, että löydetään se oikea tyyppi ja sitten sen kanssa ollaan loppuelämää ja hankitaan lapset ja näin. Kyllä. Ja sitten, että sen takia se oma ero tietyllä tavalla kolahti, koska ajatteli, että se tyyppi on se. Kyllä. Eikö vaan? Joo. Niin kuinka paljon se vaikuttaakin, että mikä se oma perhetausta on? Kyllä. Ihan sikana. Kyllä, ihan sikana se kyllä vaikuttaa. Ja mulla tuli ihan, vaikka mun perhe ei aiheuttanut mulle mitään häpeätä siitä, että just soitin heti mun perheelle ja ne oli totta kai mun puolella ja tälleen tukemassa ja tälleen. Mutta mulla tuli jotenkin ihan suunnatonta häpeätä siitä, että mä olin silleen, että kun tää ei ollut yhtään, mitä mä oon suunnitellut mun elämän. Että mä naurattaa, että mä olin joku 22, häthätään 23 ja mä oon ollut silleen, mun elämän ei yhtään pitänyt mennä tälleen. Mä oon ollut tosi dramaattinen tavallaan myös siitä häpeän kokemuksesta. Tai silleen, että mä jotenkin otin tosi silleen, miten mä oon voinut valita väärin, että miten tää meni tälleen. Ja jotenkin jäi tosi paljon tommosiin kysymyksiin kiinni. Tuliko sulle niitä ajatuksia silloin, että mä oon haskannut mun aikaa ja mä olisin voinut rakentaa jonkun toisen kanssa, vai olit sä silleen? No ei niin kauheasti tullut. Oikeasti? Ei niin kauheasti tullut. Mulla tuli enemmän sellaista pelkoa siitä, että oh my god, että mun pitää vielä rakentaa jonkun uudenkaan tämmöinen samantyylinen tarina, että pitää tutustua ja oppia luottamaan. Mutta yhteen mä olin vaan näin hirveästi työtä siinä, että rakentaa jonkun uudenkaan. Eli tuli vähän semmoinen, että time wasted, nyt jonkun toisen kanssa. Siis, kyllä mä olin silleen, että just kun oli paljon puhuttu perheestä ja kaikesta tollasesta, niin mulla tuli semmoinen, että nyt menin kyllä sitten nollaan näiden haaveiden kanssa, että kaikki tämä työ, mitä pitää nähdä uuden ihmisen kanssa, että pääsee tuon pisteeseen, niin terveisiä vaan. Että katsellaan. Katsellaan sitten kuuleen. No 100%. Mutta siis kyllä mä sanoisin tohon, että se perhetausta, mistä tulee ja mitä on nähnyt vaikka omilta vanhemmilta tai isovanhemmilta, niin vaikuttaa ihan sikana, koska sitten taas mun se pahin tilanne on se, että mä pelkään, että mut hylätään ja mä jään yksin, koska kun mun vanhemmat on eronnut, niin mä oon jäänyt aika silleen yksin siihen tilanteeseen. Kyllä. Ja nähnyt just sen, että vaikka jotkut omat vanhemmat, että kuinka mä haluaisin, että he olisivat ikuisesti yhdessä, niin it's not maybe meant to be, että he on ikuisesti yhdessä. Kyllä. Ja mä ymmärrän sen nyt totta kai näin aikuisena paljon paremmin, mutta silloin kun se oma ero tuli ja se oli just se, että mut hylättiin, jätettiin, niin se tuntui ihan kamalalta. Kyllä. Se tuntui ihan hirveältä sen takia, että mä ajattelin, että tää on se tyyppi, kenen kanssa mä oon mun loppuelämän, että mä saan sen onnellisen lopun. Joo. Hei joo. Toi on mielenkiintoista, koska just tavallaan tossa on ihan eri toi lähestymistapa, mutta mä ymmärrän tosi hyvin, että voi tulla tommonenkin kela. Joo, koska mä olin puhunut mun isovanhempien kanssa, tai mä puhunut vuosien varrella paljon, kun ne on ollut jostain, siis ihan nuoresta lähtien yhdessä. Ne on ollut jonkun siis 60 vuotta yhdessä. Ja mä oon puhunut niiden kanssa paljon avioliitosta ja rakkaudesta ja kaikesta. Ja just isovanhemmille puhunut silleen, että vitsi, että nyt tuntuu, että on löytänyt sen oikean tyypin. Ja sitten kun tulee se ero, niin mullekin tuli semmoinen häpeän tunne silleen, että apua, että nyt mun pitää kertoa niille. Joo. Mun pitää kertoa niille, että tää ei mennytkään en mä halua sanoa piti, enkä mä halua sanoa ajatellut. Mutta että tää ei nyt toiminutkaan. Ei, joo. Ja se on ihan hirveetä. Jotenkin frendeille silleen
ainakin mulla oli semmoinen olo, että mä voin olla niin rehellisen avoin ihan kaikesta tunteista ja keloista, mutta sitten isovanhemmille se on ihan sikavaikeeta. Kyllä, joo. Joo, ja pakko nostaa tässä aasinsiltana myös se, että kun molemmat tekee somea, niin siinä tuo vielä täysin uuden aspektin se somessa kertominen. Ja mä tein todellakin sen virheen, että mä silloin menin lukemaan jotain jodelia. Siellä puhuttiin ihan hirveitä solvauksia meistä kummastakin, vaikka mun silloinen poikaystävä ei edes ollut somessa, mutta kun ihmiset kaivaa sieltä tai keksii jotain niin kuin ihan vanhoja juttuja, kaivaa musta silleen ja arvelee jotain, että joo, Olivia varmaan tehnyt tätä ja toi varmaan tehnyt tota. Ja siis niin kuin tuli tosi paha mieli niistä niin kuin kommenteista ja ne myös niin kuin sekoitti sitä tavallaan omaa prosessiin. Niin kuin en enää ikimaailmassa menisi lukea niin kuin yhtäkään tuntemattomien ihmisten tekemää keskustelua, jotka ei toivottavasti millään tavalla ole ollut meidän lähipiirissä ja niin kuin nähnyt tai näin. Se on niin kuin ihan tosi niin kuin brutaalia ja tulee tosi paha mieli. No ehdottomasti. Ja on toi siis, toikin aspekti. Just silleen, kun someen on jakanut siitä suhteesta jotain. Kyllä. Ja sitten kun pitää vähän sielläkin silleen jollain tavalla ehkä ilmaista tai yhtäkkiä vaan se ihminen katoaa sieltä näkyvistä. Kyllä. Niin kyllähän se aiheuttaa niinku keskustelua ja kysymyksiä. Kyllä. Ihan sikana. Joo, ja sitten tuli semmoinen olo, että kun että mä en edelleenkään tiedä, mikä mun MP on tulevaisuudessa tulevan kumppanin tuomisesta someen, koska se on niin iso osa sun elämää, että haluaisi just tuoda kuvia ja ihania juttuja, mutta toikin, että yritti suojella jo sitä suhdetta julkisuudelta silleen, että ei tuonut just nimeä, ei tuonut kasvoja ja silti se meni niin rumaaksi se keskustelu, niin sitten on tavallaan miettinyt sitä, että okei, että jos haluaa tulevaisuudessakin näyttää sitä, niin kyllähän sä tuot tavallaan sun tärkeimmän asian ihmisten ruodittaviksi. Ja mua ei edes niinkään harmita se, että ihmiset ruotii sitä, vaan mua harmittaa vielä enemmän se, että ihmiset uskoo niitä juttuja. Eiks vaan? Jopa to the point, että sä meet johonkin PR-tapahtumaan ja ihmiset kysyy silleen, että kävikö teillä näin, kun luin jodelista tyylisesti. Oikeesti? Niin mä oon silleen, että kiitos kysymästä. Että jotenkin se tuntuu tosi pahalle siinä. No tuntuu todellakin, että ihmiset uskoo asioita, mitkä on jonkun nimettömien lähteiden kirjoittamia, millä ei ole mitään todellisuusperää. Kyllä. Siis toi. Kyllä. Ja toi oli ehkä kans itsellä yksi vaikeimpia asioita, toi some. Joo. Koska silleen just oli ollut Love Islandissa. Joo. Ja sitten, Jeesus oikeesti. No, mä olin niin silleen, että tässä suhteessa mä en ollut voinut näyttää sitä somessa, koska just mä olin ollut Love Islandilla ja mä en voinut kertoa, että mä olin Love Islandilla. Niin munhan piti siis peitellä siis varmaan alkuvuodesta lähtien mun koko elämää silleen. En mä voinut tuoda sitä, että jos mä olin vaikka mun silloisen kumppanin kanssa tekemässä jotain laskettelemassa tai missä ikinä oltiin. En mä ikinä voinut tuoda sitä esiin. Sitten kun mä tipuin Love Islandista, niin sit mä sain tuoda ja sitten se mun kumppani on yksityinen henkilö ja se oli sanonut, että totta kai hän voi näkyä, mutta ei mielellään kasvoi, eikä silleen se enempää. Niin mä olin silleen, että sopii totta kai, että mä kunnioitan täysin. Ja jos haluaisi olla kokonaan pois, niin mä kunnioittaisin sitäkin täysin. Mutta sittenhän mä olin kuukausipari ennen sitä eroa, niin näyttänyt sit somessa vähän meidän yhteisiä juttuja. Ja tosi happiest ever. Mä en halua kaivaa tätä, mutta silleen, että kuulijat, jotka ei ehkä ole seurannut ymmärtää, että siis etenkin sun kohdalla oli silleen from the up to the down, ja sitten ihmiset ei ymmärrä, mistä on kyse. Joo, koska mä sain kertoa somessa vasta olevani parisuhteessa toukokuun tyyliin joku 3. päivä tai jotain, kun mä tipuin Love Islandista, ja mä olin siinä kohtaa ollut jo jonkun aikaa parisuhteessa, niin mä sain silloin kertoa siitä, ja sitten mä kerroin, ja sitten siitä pari kuukautta myöhemmin se suhde päättyi. Niin joillekin jäi ehkä se kuva, että mä olin suhteessa tyyliin 2 kuukautta. Kyllä. Ja ihan sama, vaikka olisinkin ollut 2 kuukautta, it doesn't matter. Mutta se, että kun mä kerroin siitä somessa, niin siitä meni 2 sekuntia ja sitten mä kerroin siitä, että mä en enää ole suhteessa. Joo. And it felt bad. Kyllä. Tuntui aivan hirveältä. Ja mä olin silleen, miksi mun ikinä piti tuoda tää some? Niin, no sitten just totakin aspektia siinä aina sitten joutuu ruotimaan. Ja myös just sitä, että kun sä tuot sen kaikille julki, niin saa selitellä itseensä paljon enemmän. Ja tavallaan totta kai sä itse kerrot, mutta tietynlainen mahdollisuus kertoo tai
tiedätkö, että vaikka yksityishenkilö voi olla silleen kuukauden kertomatta sitä ja sitten pikkuhiljaa kertoa yksittäisille kavereille. Mutta sitten kun sä tuot sen somessa esille, niin kaikki sun tutut ja puolitutut tietää ja tulee kysymään, miten sä voit. Ja vaikka tullaan kysymään silleen niin kuin hyvällä, niin meitsihän purskahteli itku ihan vaan, jos joku tulee kysymään. Niin kuin, älä kysy. Joo, siis just toi. Eikö se ole ihan kauheata? Joo, tosi vaikeeta. Ihan sikavaikeeta. Mutta siitäkin erosta myöskin niinku pikkuhiljaa alkaa olen toipunut. No kyllä, mä oon niin iloinen ollut nähdä sitä, että sä oot niinku, kyllä mä tässä voisi sanoa tietyllä tavalla puhjennut kukkaan ja sulla on semmoista niinku iloa ja hilpeyttä ja semmoista, myös sellaista niinku, että ehkä kaikki meni niin kuin piti tyylistä. No on, 100% niin. Kyllä sitä. Niin. Kyllä mulla on tällä hetkellä semmoinen olo, että kaikki meni niin kuin pitikin. Kyllä, mä oon niin iloinen tosta. Joo, koska silloin tuntuu, että missään ei ole mitään järkeä ja kaikki on ihan paskaa just ja niin kuin kaikki romahtaa ja mun tulevaisuuden suunnitelmat ja kaikki niin kuin oikeasti. Joo, tuntuu aivan kauhealta, niin se on ihanaa, että nyt voi todeta, että elämä voittaa. Ja ihania asioita on tapahtunut sen jälkeen silleen just, no me ollaan saatu tuotua tää podi nyt päivänvaloon. Kyllä. Työt rullaa. Vihdoin. Työt rullaa. Mä oon muuttamassa uuteen kotiin. Ja sit kaikki menee hyvin. Voi olla, että mä asun siinä uudessa kodissa, kun tää jakso tulee ulos. Kyllä varmaan. Ainakin toivottavasti. Niin. Oh my god, se on ihana. Se on upea kämppä. Se on, kiitos kyllä Olivian. Olivian piste mun kämppä ei ollut. Joo, siis kiitos Olivialle siitä kämppäpongauksesta. Joo, ja niin paljon ihania juttuja nyt tapahtunut, että kyllä mä uskon, että kaikki meni niin kuin tarkoitettu. Kyllä. Ja oikeasti se määrä, mitä eroista voi oppia ja kasvaa. Kyllä. Joo, meidän on pakko jakaa, niin kuin, ja itsekin siis tässä vaiheessa on kerrottua se, että mun erosta on jo 3 vuotta aikaa tosiaan. Ja haluttiin niin kuin tehdä tämä jakso, vaikka tämä ei ole mulle niin kuin ajankohtainen aihe. Mutta on just paljon sanottavaa nyt, kun on niin pitkään tehnyt just prosessia ja ylipääsemistä, niin musta tuntuu, että tällä aikavälillä on niin kuin vielä kirkkaammin muistaa sellaiset niin kuin oikeasti auttavat asiat, mitkä voi auttaa jotain siinä hetkessä, kun tosi pitkään, kun on siinä niin kuin itse tilanteessa, niin on niin all over the place, että ei edes ole oikein mitään järkevää sanottavaa. Ei todellakaan. Jos tämä jakso oltaisiin kuvattu silloin, kun mä erosin, niin siis se olisi vaan vollottamista. Joo. Että terveisiä vaan kaikille. Joo. Sä sanoit, että sulla nyt kun erosta on kulunut aikaa, niin jotenkin sellaiset selkeät asiat, niin kuin mikä on vaikka just auttanut ja ne on kirkastunut, niin mitkä on sulla ollut sellaisia? Mikä auttoi ja mikä ei todellakaan auttanut silloin, kun ero tuli tai kun sitä joutui käsittelemään ja prosessoimaan? Siis super vaikea kysymys ja tulee paljon ajatuksia ja sitten tulee myös paljon sitä, että toi riippuu niin paljon henkilöstä ja mä pystyn just vaan niin kuin täysin omasta puolesta miettimään että mikä auttoi ja mikä ei auttanut. Mulla niin kuin mikä auttoi, number one, oli se, että mä löysin ihmisiä, jotka oli samassa elämäntilanteessa. Mähän niin kuin oikeasti etsimällä etsin itselleni kavereita, jotka oli myös sinkkoja, koska erohetkellä musta tuntui, että mulla oli vaan pariskuntakavereita. Niin laitoin sitten muun muassa viestiä yhdelle puolitutulle, kenet olin somessa nähnyt ja ollaan nykyään tosi hyviä ystäviä. Shout out Elisa. Että se oli tosi tärkeää löytää ihmisiä, jotka edes vähän ymmärtää, mitä käy läpi ja kaikkea sellaista niin kuin mulla oli paljon sellaista, että ei ollut mitään ruokahalua, ei pysty syömään. Niin tarvii semmoisen ihmisen, joka ymmärtää sitä ja pystyy vähän niin kuin pakottaa sut ulos kämpästä ja tekee asioita. Kyllä. Ja ylipäätään se, että mä kävin siis silloin Haaga-Helia stradenomitutkintoa ja mä olin käynyt koko ajan etänä. Niin mä vaan päätin, että nyt mä menen kampukselle ekaa kertaa, niin kuin, että mä alan käymään tunneilla, että mulla on jotain struktuuria arjessa, koska muuten mä olisin niin kuin oikeasti ollut vaan sängyn pohjalla tyylillä. Joo. Että niin kuin mä en tiennytkään, että sä oot tehnyt tolleen. Joo, että tavallaan mä tein hyvin selväksi se, että mä haluan niin kuin oikeasti surra tätä asiaa ja niin kuin käsitellä tätä asiaa, mutta myös, että mä en halua jäädä vellomaan tähän, että tästä pitää niin kuin vetää itsensä myös rutiineihin tietyllä tavalla. Tämä on niin kuin mun ihan ensimmäinen käytännön vinkki. Sitten mulla on enemmän tämmöisiä vähän hihulivinkkejä. Joo, kyllä mä sanoisin toi, että pitää vetää raja siihen, että kuinka paljon voi velloa. Kyllä. Koska niin kuin se vellominen on tarpeen, mutta oikeasti toi, että joku ymmärtää, että minkä takia on vaikka tosi vaikea, niin kuin, mulla oli ekaa kertaa tässä erossa myös se, että mä en saanut syötyä. Mä en halunnut poistua mihinkään, mutta sitten kun sä olit siinä silleen, sä niin kuin toit mulle alakerrasta safkat ja olit silleen, että syöt edes vähän. Ja niin kuin toinen, ketä pushaa silleen hyvällä tavalla, että hei mä ymmärrän, mutta
Kyllä. Niin se on ihan sikatärkeää. Kyllä. Joo, ehdottomasti. Ja mua on niin kuin ylipäätään kaikissa henkisissä haasteissa auttanut aina se, että mä yritän opiskella, että mistä siinä asiassa on kyse vähän niin kuin. Ja mä löysin tosi paljon sellaisia auttavia ajatuksia, joista yksi oli esimerkiksi se, että eroja on verrattu huumeista vierottautumiseen. Sä oot addiktoitunut tiettyihin hormoneihin, joita sä saat siitä ihmisestä, ja sitten kun sä konkreettisesti vaikka muutat yksin asumaan, niin sulla on paljon enemmän sellaista tyhjyyttä vähän niin kuin, joka saa niin kuin olon tosi masentuneeksi ja muuta, ja mua niin kuin auttoi tavallaan se, että niin kuin ymmärsi, mistä niin kuin siinä on kyse. Kyllä. Ja sitten vaan niin kuin tää on niin kuin ihan kaavaton, mutta tiettyjen juttujen hyväksyminen. Esimerkiksi se, että mun mielestä niin kuin kannattaa käydä semmoinen yksi keskustelu, missä tuodaan esille asiat, mitä haluaa, jota itse voin kertoa, että ei oikein käyty erossa, että se oli ehkä virhe, mutta Mutta sen on nyt oppinut. Sen on nyt oppinut, ja sen jälkeen, minkä terapiasta opin sitten vuoden jälkeen vasta, että pitää hyväksyä se, että läheskään aina elämästä ei saa closurea asioihin. Joo, toi on sikavaikea. Se on tosi vaikea, mutta sitten kun tavallaan mä opin sen, että kannattaa niin kun luoda itse mielessä closure silleesti, että tekee semmoisen tarinan omassa mielessään, että näin asiat on mennyt, näitä ne on tarkoittanut mun elämässä, ja that's it. Niin kauan kun miettii sitä toista, että mitenhän toi ja mitenhän tää, ja entä jos olisi tehnyt näin ja entä jos tehnyt noin, niin se oikeasti hukkuu noihin ajatuksiin, ja mä oikeasti musta tuntuu, että se vuoden ajan hukuin noihin keloihin. Joka ilta vaan miettii niin kuin kaikista eri näkökulmista, ja niin kuin, mulla kun on niin kuin yliajatteleva mieli, niin anteeksi, mulla tuli ihan kova painenis. Toi älytön noin sun disket, mutta siis on yliajatteleva mieli, niin mä jäin niinku ihan niihin niinku ajatuskeloihin ja luuppeihin kiinni. Kyllä. Niin toi tehtävä oli tosi hyvä silleen, että joko kirjoittain alas niin kuin paperille, vähän niin kuin, että miten se on mennyt ja päätät uskoa sen ja olla sen, that's it, näin tämä tarina meni ja näin. Se auttoi niin kuin, tosi vaikea selittää, mutta se auttoi tosi paljon siihen tunteeseen, että ei ole closurea. Joo, koska toihan tuntuu kaikista vaikeimmalta, että jotenkin jää semmoinen fiilis, että haluaisi laittaa vielä viestiä tai pitäisikö vielä puhua, että sit saisi sen closuren ja sit saisi sen niin kuin jotenkin päätöksen tälle kaikelle tai jos on vielä jotain avoimia kysymyksiä. Ja siis niin kuin mulla oli toi fiilis ihan sikana myöskin, että jotenkin mä en saanut nyt niin kuin päätöstä tälle jotenkin semmoista, mutta se kysehän on siitä, että kun tulee ero, sä et saa sitä onnellista loppua, mikä sä olisit halunnut. Just näin. Ei sit saa niinku tekemälläkään nimenomaan, vaikka se kuinka niinku haluaisit vielä keskustella se ihmisen kanssa ja puida ja niinku miettiä ja silleen, niin se kenen kanssa sä oot eronnut, sä et saa sitä onnellista loppua, eikä myöskään se pysty olemaan se ihminen, ketä tukee sua. Ei, toi on pahaa, koska jos sä oot tottunut pitkään, että joku tietty ihminen tukee sua, niin se ei vaan ole se ihminen, joka tukee enää. Se on niinku pahaa ja se pitää niinku hyväksyä. Ja se on sikavaikea hyväksyä. Se on tosi vaikea. Kyllä, muistan itsekin. Ja mä sanoisin, niinku, että kans se vinkki, mikä mua niinku on ärsyttänyt ihan sikana, niin se, että se pitää siis niin paikkansa. Se on ärsyttänyt mua, mutta se pitää niin paikkansa. Että älä näe sitä ihmistä, äläkä ole missään yhteydessä. Kyllä, älä stalkkaa somesta, älä piilota somet, niin kun, ja jopa sanoo ihmiselle, jos teillä on yhteiset jutut, että älkää kertoko tähän ihmiseen liittyviä asioita. Ja kyllä. Kyllä. Mä kans sanoin tolleen. Ja mä olin silleen, että hei, että mä toivon, että tämä ihmisen nimi ei niinku enää ole meidän keskusteluissa. Just näin. Että no need. Kyllä. Koska muuten, jos sun friendit vaan jää siihen kiinni, että ne aina kyselee sulta vaan siitä erosta tai siitä henkilöstä, niin et mitä sä voit itsekään päästä siitä eteenpäin. Kyllä. Just tää. Joo, toi on niinku ehdottomasti myös vinkki, että tietty määrä eron jälkeen nostat asiaa itsekin esille ja pidät sen sun niinku puhekielessä. Mutta jossain vaiheessa mä tajusin silleen, että mä nostan ihan liikaa itsekin niinku tätä ihmistä ja meidän jotain muistoja esiin keskusteluissa. Ja jossain vaiheessa mä vaan päätin silleen, että nyt ei enää, niin kuin sä et voi koko ajan itsekin tavallaan puhua silleen, kun tämä ihminen olisi vielä läsnä tässä, niin kuin, tai näin. Että pitää vaan tehdä sellainen muutos. Kyllä. Ja ehkä semmoinen, niin kuin, mä en muista, kuka sen mulle sanoiko sä sen mulle tai joku muu, mutta niin kuin, oikeasti tämä on niin kuin hirveästi jotenkin sanottu, mutta tällä ei tarkoiteta tätä, vaan että sun pitää ajatella niin, että se ihminen olisi vähän niin kuin kuollut. Kyllä. Siis mä oon niin kyllä sanonut tota. Joo, oot sanonut varmasti. Joo, että parisuhde on pieni kuolema. Kyllä. Ja ellei te ole tosi poikkeuksellisessa tilanteessa, että niin kun jäätte hyvin väliin tai tietty on niin kun lapsia tai mitä tahansa tällaista, mutta silleen, että jos on kyse siitä sellaisesta tilanteesta, että niin kun oikeasti mennään täysin erilleen elämästä, niin siis vähintäänkin se ihmissuhde kuolee sun elämässä. Ja mulla on niin kun tohon liittyen tavallaan toinen vinkki,
mikä itsellä auttoi niin kuin sitten myöhemmin tyyliin terapian myötä siinä prosessissa, joka oli se, että antaa myös itselleen luvan, mä koin tosi vaikeana sen, että kun just on syvästi tunteva ja kovaa rakastava ihminen, niin musta tuntuu, että mun piti muuttua ihan eri ihmiseksi, yhtäkkiä sellaiseksi kylmäksi ihmiseksi, jolla ei olekaan tunteita. Musta tuntuu, että sekin ehkä hidasti sitä mun eroprosessia, että tavallaan mä yritin muuttaa itsestäni jotain, mitä mä en oo, olemalla silleen kylmä ja niin kuin kieltämällä kaikki tunteet tai yrittämällä siihen, että ei ole tunteita, kunnes niin kuin puhuttiin just terapiassakin silloin sitä, että se voi auttaa mua ja se auttokin, että mä hyväksyn sen, että rakkautta on, mutta sä pystyt rakastamaan ihmistä vähän niin kuin muistoista tai etäältä. Niin kuin, että se ei tarkoita sitä. Se ei ole mikään merkki, jos mulla on näitä tunteita, että olemme meant to be ja meidän pitäisi vielä olla jotain ja niin kuin sun pitäisi elää jossain niin kuin kuvitelmassa, vaan hyväksyä se, että mä oon ihmisenä semmoinen, joka pitää ihmiselle paikkaa sydämessä. Kyllä. Ja se saa olla niin. Mun ei tarvitse muuttua kylmäksi, tunteettomaksi ihmiseksi. Just se. Ja vaikka se niin kuin parisuhde kuolisi, niin se rakkauden, niin kuin, mikä sulla on jotain ihmistä kohtaan, niin en mä usko, että se välttämättä ikinä silleen niin kuin kokonaan katoaa. Että kyllä mä välitän niistä ihmisistä, ketkä on ollut mun elämässä tärkeitä. Kyllä. Niin kuin varmasti tulen ikuisesti välittämään. Kyllä. Kyllä, ja sitten mä just vertasin siinä tilanteessa, mä muistan miettiä silleen, että mulla on samat niin kuin mun entisiä hyviä ystäviä kohtaan. Eikö? Että esimerkiksi niin kuin vaikka yläasteella mulla on ollut tosi tärkeä bestisystävän, kenenkaan me ei nykyään niin kuin saatan joskus nähdä niin kuin ohimennen. Mutta kyllä mä voin silti sanoa, että mä välitän siitä ihmisestä. Ja niin kuin, se on vaan mun tapa niin kuin ihmisenä tuntea ja olla, että jotkut ihmisethän pystyy kääntämään vihaksi helposti, mutta mä en ole ikinä ollut semmoinen. Joo, niin kuin, että liian vaikea toteuttaa, ei ole itteensä. Joo, ei. Että toisaalta mä pidän sitä itsessäni kauniinakin piirteenä, että ei ole semmoinen niin kuin tunteeton tai näin. Mutta se vaan auttoi tosi paljon niin kuin hyväksymään sen asian, että mä en yritä muuttaa sitä itsessäni, että mun pitäisi nyt olla kylmemmin, mun pitäisi olla jotenkin kovempi. Mä en saisi tuntea mitään. Joo. Se ei olisi ehkä mulle realistista. Joo, ei olisi kyllä mullekaan, koska niinku, ei se auta, että jos sä koitat jotenkin switchaa itsesi johonkin teennäiseen versioon itsestäsi. Kyllä. Koska ei se ole silloin niinku sua. Niin. Mä haluan kysyä kyllä ehdottomasti sulta, kun sulla on vielä ehkä tuoreemmassa mielessä, etenkin toi kohta, että mikä ei auttanut. Mä en ehkä muista itse niin hyvin enää. Niin mikä on sulle silleen, että on auttanut tai ei ole auttanut? Ehkä eniten auttoi se, että oli pakko jatkaa elämää. Pakolla eteenpäin. Pakolla, oikeasti. Eteenpäin sanoi mummo lumessa. Joo, koska siis mä oon se ihminen, joka olisi halunnut jäädä vellomaan sinne ikuisiksi ajoiksi. Mutta siis thank God, mulla oli työprojekteja käynnissä, mitkä mun oli pakko tehdä. Ja koska mä oon yrittäjä, niin mä voin olla vaan silleen, sori mä oon saikulla. Mun oli pakko tehdä ne. Mutta mä huomasin, että se ei auttanut, että jos mä tein aamusta iltaan töitä. Joo, ei. Että on pakko niinku rajata myöskin se, että sä et voi täyttää sun kalenteria vaan niinku kaikilla menoilla, jolla sä yrität silleen harhauttaa sua Nokasta matoalle. Ei niin, tule esille myöhemmin. Nimenomaan, koska niinku ne asiat tulee myöhemmin esille, jos niitä ei käsittele. Niinku, se ei niinku sinällään auttanut, mutta se auttoi, että mä sain ottaa hetken taukoa niistä asioista. Mä sain hetken niinku hengittää ja olla työoona. Niin, kyllä. Ja sitten niin kun, tavallaan työpäivän jälkeen, sit mä voin miettiä silleen, että okei, miltä musta tuntuu tänään ja niin kun, tulee niitä onnistumisen tunteita myöskin. Koska silloin, kun kävi läpi tota eroprosessia, niin tuntui, että oli just epäonnistunut ja niin kun, kaikki nyt menee ihan vihkoon. Niin se, että kun tekee duunia ja käy vaikka treenaamassa, niin sä saat sieltä niitä onnistumisen tunteita. Kyllä, vaikka se on tärkeää. On, koska se jotenkin, ne luo semmoisia pieniä voittoja ja luottoa itteensä. Koska kyllä multa ainakin hetkellisesti katosi semmoinen niin kuin luotto itteeni. Kyllä. Että en mä nyt pysty yhtään mihinkään. Mutta silleen, kyllä pystyy. Niin kun, ei tarvii mennä niin kun, tekemään jotain ihan räjähtävää niin kun, urheilusuoritusta tai ei tarvii niin kun, tehdä mitään uutta yritystoimintaa sekunnissa. Niin kun, silleen, ei semmoista, mutta ne pienet onnistumiset. Ja kyllä mä ainakin niin kun, huomasin, että se ero niin kuin kasvatti ihan sikana siinä, että sit pystyikin itse asiassa asioihin, mihin ajattelin, että ei pystyisi. Kyllä. Siis toi on niin aasisilta, mihin mä haluan ehkä mennä vielä myöhemmin, jos puhutaan vielä näistä muista vinkkeistä, että tavallaan just se, että mitä hyvää tähän päivään on saanut tästä niin kuin kokemuksesta ja ehkä tuleviin suhteisiinkin tai näin. No ehdottomasti, koska siis mä koen, että jo pelkästään tässä kauan erostaa niin kuin virallisesti. 3 kuukautta, 4. Nyt on
lokakuun loppu. Elo, syys, joo. 3. Joo, vittu kun pitää miettiä. Sormin laske kuukaudet, älkää miettikö sitä. Sepä, mutta tälleen 3 kuukautta niinku myöhemmin, että mä en olisi niinku ikinä kasvanut noin paljon ihmisenä. Varmastikaan tänä vuonna, mitä tämä ero pakotti kasvamaan. Kyllä. Jotenkin, kun sä joudut kohtaamaan niin paljon asioita ja sä joudut miettimään, mitä sä oikeasti itse haluat, koska ei ole enää silleen ne yhteiset asiat, mitä te yhdessä haluatte, vaan sulla on enää niin kuin sun omat toiveet jäljellä ja sä voit niin kuin päättää sen suunnan, mitä sä teet, niin se myös tietyllä tavalla inspiroi ihan sikana, koska mä olin silleen, että okei, nyt mä voin tehdä ihan mitä mä haluan. Siis kyllä. Ja oliko sulla lisättävää vielä? Sano vaan, mitä. Joo. Mun täytyy sanoa siis se, että mä olisin täysin eri ihminen, jos mä olisin ollut sama ihmisen kanssa 17-vuotiaasta asti, enkä koskaan asunut yksin ja muuta. Mä olisin niin kuin täysin eri ihminen. Että mä voin sanoa, että mä oon muuttunut niin kuin ihan silleen 180 astetta. Mä oon nykyään niin itsenäinen, niin kunnianhimoinen, niin boss lady. Mä oon niin omilla jaloilla seisova. Että siis se on jotain täysin eriä kuin mitä mä oon silloin ollut. Mä koen, että mä en voi sanoa, että mä oon täysin eri ihminen. Oon paljon myös samanlainen. Mutta siis mun elämä on niinku ihan erilaista kuin silloin. Ja siksi mä sanonkin, että vaikka toi on ollut niin kuin hirveäkin kokemus, mutta kyllä siitä on nykyään saanut semmoisen niinku kauniin tarinan siitä, että millaiseksi on tullut ja kasvanut ja kaikkea. Että mä en missään nimessä niinku kadu mitään, jos sitä voi sanoa, kuulkaa. Siis rakastan noita sanoja, en kadu mitään. Joo. En mäkään. Ja siis oikeasti mä katson niin sua silleen ylöspäin myös siinä, kun on kuullut, että kuinka miten tonne edes niinku muotoilisi? Silleen, how would I say that even? Mutta se, että kuinka sä oot pystynyt niinku kääntämään ton kaiken voimavaraksi. Ja kuinka silleen, säkin oot sanonut, että sä nautit niin paljon yksinolasta. Ja sä nautit niin paljon siitä itsekseen olemisesta. Versus, niinku, mitä sä oot kertonut, että silloin aikaisemmin sua ehkä ahisti se, että Ohisti, mä en ikinä ollut yksin. Ja just toi, että mä komppaan myös että saa niitä pieniä voittoja tekemällä asioita, niin munhan piti muuttaa mun mindset täysin siitä, että mä tein kaikki asiat yhdessä jonkunkaan siihen, että mä voin tehdä asioita yksinkin. Kyllä. Siis, että niin kun, mä en tehnyt niihin aikoihin vielä niin kuin mitään yksin koskaan. Että niin kun, sen jälkeen just alkoi matkustaa yksin ja tehdä niin kuin ihan kaikkia asioita yksin. Niin se on ollut tosi hienoa oppia. Ei, mutta on se, koska ne on niitä onnistumisia. Kyllä. Kyllä mä sanoisin, että noi kaikki niinku asiat, mitä sä opit niinku lisää, tai sä opit uusia juttuja, kun sun on vähän niinku pakko tehdä juttuja yksin, tai sä et voi tehdä enää kaikkea vaan yhdessä, niin ne niinku antaa sitä voimaa ihan sikana. Antaa. Koska silleen, mä olin siis heittänyt keväällä mun kavereitten kanssa vitsillä tämmöisen jutun, että tänä vuonna mennään juokseen puolimaratoni. Ja sitten kun ero tuli, mä tajusin, että siis mun olisi pitänyt oikeasti treenata siihen ihan sikana, koska puolimara on aika hevi, varsinkin ihmisille, ketä ei ole ikinä oikein juossut. Ja tosiaan mun piti mennä juokseen se mun kavereitten ja sitten sen mun ex-kumppanin kanssa. Ja sitten kun se päivämäärä lähestyi, niin mä niinku päätin, että nyt mä haluan koittaa, mihin musta on. Ja sitten mä menin mun friendien kanssa juokseen sen puolimaran. Ja siis se fiilis, mikä siitä tulee, kun sä teet jotain, mitä sä oot ajatellut, että sä et ikinä pystyisi tekemään, tai sun pitäisi ainakin treenata ihan hirveästi, tai niin kun, että sä et niin kun tiedä, että pystyt sä nyt siihen, kun sä oot käynyt läpi just niin kun vaikka vaikea eron. Niin se fiilis, kun niin kun selvisi siitä semmoisella raivolla ja tahdonvoimalla, oli jotenkin ihan uskomaton. Ja niin kun se oli ehkä yksi semmoinen käänteen tekevä niin kun kohta omalla sille eromatkalla. Joo. Joo, mä muistan ton, niin kun oli puhetta ennen sitä maraa ja sen jälkeen Oonan tunnelmista, niin joo, se oli tosi hyvä juttu sulle. Ja just toi, no niin kuin sanoin, sitä oli just niin kiva seurata, että sä aloit saada tavallaan luottoa siihen tulevaisuuteen tietyllä tavalla, että joo, en mä tiedä mitä lisättävää. Miten sä kiteyttäisit, että miten erot on muovannut sitä, että kuka sä oot tänään? No, niin kuin sanoin, niin erityisesti toi niin kuin kaikki itsenäisyys, kuka mä olen yksin, mitä mä haluan, mitä mä tykkään tehdä yksin, millaista elämää mä haluan. Se on muovannut tosi paljon sitä lähtökohtaa, miten on lähtenyt seurustelemaan 17-vuotiaana, vs. miten nykyään 25-vuotiaana lähtisi niin kuin seurustelemaan. Joo. Että
No niin kuin sanoin, niin mä en ole 3 vuoteen ollut silleen valmis. Mulla on ollut selkeää se, että mä oon halunnut oikeasti olla niin kuin valmis. Ja niin kuin sanoin, mä en tiedä, johtuuko se, että ei ole kohdannut oikeita ihmistä vai muista asioista. Varmaan vähän kummastakin, mutta tavallaan nyt erityisesti tämän vuoden puolella on tullut semmoinen olo, että wow, mä vihaan tätä sanaa, eväät elämään. Mutta siis, että wow. Eväät elämään. Joo, mutta siis silleen, niin kuin, että kun nyt tänä vuonna on ollut sellainen olo, että on niin kuin valmis parisuhteeseen, niin mulla on tullut sellainen olo silleen oikeastaan, että wow, minkälaisen ihmisen joku joskus saa vaimoksi, tiedätkö? No, todellakin. Mä oon käsitellyt niin paljon itseäni, mä oon käsitellyt niin paljon sitä, että millainen kumppani mä haluan olla parisuhteessa. Kyllä. Ja myös sitä, että millaisen kumppanin mä tarviin parisuhteessa, millaista niin kuin, kohtelua mä ansaitsen, mitä kaikkea niin kuin, siihen liittyy. Mun itsetuntemus on semmoisella tasolla, että mä odotan hyvin innoissaan sitä sellaista niin kuin, rakkautta, mitä mä oon tässä odottanut. Toivottavasti niin kuin, aika sitten palkitsee, että odotettu aika. No mutta palkitsee, for sure. Joo, että ei ole nyt sellaista kerrottavaa, että edelleen tässä sinkkuna ja deittailen ja tälleen, mutta mulla on oikeastaan vaan hyvää sanottavaa siitä, että millainen ihminen musta on muovautunut. Toki siinä on se pelko, että on ollut niin korkeat suojamuurit. Musta tuntuu välillä, että mä oon sellainen siili, että kun joku tulee yrittää koskea mun sielua, niin mä oon piikit on silleen, että älä tule tänne. Mutta ne on sellaisia asioita, mitä on just käsitellyt. Pidin taukoa terapiasta, sitten mä menin uudelleen tuossa viime vuoden lopussa terapiaan. Ja oon just käsitellyt näitä asioita niin paljon, että kyllä aika siistiä rakkautta odotan tulevaisuudeltani. No ehdottomasti. Ja sitä aivan varmasti on luvassa. Se oli kutkuttava ajatus. Se on niin kutkuttava ajatus, koska ei niinku tiedä silleen, että tiedätkö, mitä me ollaan todettu, sä et ikin tiedä, mitä tapahtuu esimerkiksi seuraavalla viikolla. Siis ei tiedä yhtään. Viikossa voi tapahtua mitä vaan. Voi tapahtua, se onkin jännä ajatus. Sä voit löytää sun loppaileman kumppanin tai erota tai ihan mitä vaan. No just näin. Tai niin kun, elämä yllättää kaikilla tavoilla. Kyllä. Mutta nyt toivottavasti vaan positiivisilla. No kyllä. Minkälaisia ajatuksia sulla on, niin kun, koet sä, missä vaiheessa sä oot nyt tätä prosessia, mikä sun fiilis on tulevasta, vai mietit sä yhtään vielä silleen tulevia suhteita, vai oot sä enemmän vielä semmoisessa opin elämään taas yksin vaiheessa? No mulla on ehkä se, että kun mä oon asunut elämästäni tosi paljon yksin, niin kun muutin silloin 18-vuotiaana pois kotoa, niin mä oon niin kun asunut eri kaupungeissa, eri paikoissa tosi paljon yksin. Niin mä tällä hetkellä kyllä ootan tosi paljon sitä, että pääsee siis kääntämään nyt uuden sivun tässä elämässä. Myöskin sen osalta, että pääsee muuttaa uuteen kotiin. Se on mulle jotenkin niin semmoinen. Se on selkeä sivunkääntö. Se on selkeä sivunkääntö ja siis vaikka mä rakastan tosi paljon mun nykyistä kotia, mä oon asunut siinä reilu 2 vuotta ja nyt varsinkin kun ero tuli ja oltiin puhuttu siitä, että muutetaan niin kuin uuteen yhteiseen kotiin tänä vuonna, niin mä en halua niin kuin luopua niistä mun unelmista ja mä haluan muuttaa uuteen kotiin, mistä mä oon haaveillut vuoden alusta lähtien. Kyllä. Niin mä oon niin kuin jotenkin niin iloinen siitä, että se nyt tapahtuu, mutta viimeisin ero on opettanut itsestä tosi paljon ja just tosta, että millainen haluaa olla toiselle, mitä haluaa kehittää niin kuin itsessä, koska kyllä ainakin mulla silleen ekan eron kohdalla ja tämän eron kohdalla niin oli tosi paljon reflektointia niin kuin sen suhteen, että en mä ole täydellinen ja niin kuin tosi paljon mietti sitä, että mitä olisi voinut tehdä toisin. Mä en usko, että millään olisi loppupeleissä välttämättä siitä ollut merkitystä, koska mä uskon, että kaikki menee loppupeleissä niin kuin pitääkin, mutta silti on tosi paljon reflektoinut sitä, että miten haluaa kehittää itteensä. Kyllä. Että mä en halua niitä mun huonoja puolia korostaa, vaan mä haluan kehittää niistä niin kuin mieluusti toisenlaisia. Toi on niin tärkeää, miten kehittää parisuhteessa ja myös se, että miten reflektoida nämä asiat silleen, että ei tuo mitään edellisen suhteen haamuja vähän niin kuin uuteen suhteeseen. No kun just toi. Tääkin. Kyllä mä oon silleen deittailulle avoin ja mä vaan haluan olla varma, että sit kun jossain kohtaa lähtee uuteen suhteeseen, toivottavasti, jos semmoisen ihmisen elämässä kohtaa, niin ettei tuo niitä vanhoja traumaja ja haamuja siihen uuteen suhteeseen. Että mä haluan mieluummin käsitellä ne ensin. Ja sen takia mä juoksin sinne terapiaan. Nyt mä oon ottanut hetken siitä happea, kun on tapahtunut niin paljon, mutta aion taas jatkaa. Mun on ihana terapeutti, joka tuntuu, että ymmärtää niin kuin tosi hyviä, antaa tosi hyviä vinkkejä niin kuin työstämään itse niitä. Kyllä. Niin toivon, että tulevaisuudessa kohdalle osuisi semmoinen rakkaus, joka
tois onnellisen lopun ja Niin. semmoinen, kenen kanssa voisi rakentaa myöskin sitä yhteistä tulevaisuutta, mutta myöskin tämän eron kohdalla oppi, että vaikka on yhteisiä tulevaisuuden suunnitelmia ja yhteisiä asioita haluaa tehdä, niin pitää myös olla niitä omia juttuja tarpeeksi. Pitää. Siis ilman niitä omia juttuja ne erot on, ne on aika rastavia. Kyllä, joo, 100% ja jotenkin musta elää todellakin sellainen romantikko ja Joo. niin kun, mä rakastan rakkautta niin paljon, mutta tämä vuosi monella muullakin tapaa on tuonut mulle sitä tietoa siitä, että musta on oikeastaan kadonnut semmoinen naivi ikuisesti yhdessä Joo. ajattelija, että tosiaan Joo. niin kun, olen tänä vuonna saanut todistaa erilaisia avioerojakin ja kaikkea. Et on tullut vaan semmoinen, niin kun, että haluaa löytää ihmisen, kenen kanssa jakaa tätä elämää, mutta myös pitää niin kuin huolta siitä omasta itsestä. Että mulla, siis ehkä sellainen pelko, mikä mulla on parisuhteessa liittyen, on jotenkin sellainen, että hukkaisi itsensä. Joo, 100%. Joo. Että sit jos parisuhde päättyisi, sä et tietäisi, kuka sä oot. Joo. Että jotenkin totakin on miettinyt paljon, että odottaa sitä rakkautta, mutta mä en halua ottaa sitä niin paljon, että mä hyppään päällä sitten suoraan sinne altaan pohjalle. No ei todellakaan. Joo. Musta tuntuu, että tämä vuosi on kanssa opettanut tämän. Mua naurattaa, kun mä oon ollut Olivialle silleen, että joku suhde on niinku for good. Että ne on silleen, ne niinku ikuisesti onnellisia yhdessä. Puhuttiin ekassa jakso tästä. Joo. Ja mä oon silleen, nykyään parisuhteet ovat toistaiseksi voimassa. Joo, siis oikeasti toistaiseksi voimassa olevia. Kauheeta. Joo. Ihan sama, vaikka olisi sormus sormessa, musta tuntuu, että it doesn't matter. Joo, ei. Ei. Kyllä niinku lojaalius mitataan kuolivuoteella. Sitäkin mä oon sanonut. Oikeesti. Joo, ja kauheeta. Okei, ottakaa nyt nää puolivitsillä, että ei me nyt ihan näin realisteja ole. Mä oon kuitenkin silleen tunneeläjä. Se on ihan fakta-asia. Joo, ja siis sanotaanko, että vaikka vaikeita eroja ollaan käyty molemmat läpi, niin kyllä silti molemmista tuntuu selkeästi siltä, että elämä voittaa ja elämä on kivaa. Elämä voittaa. Vaikka niinku tulisi välillä elämältä vähän takapakkia tai vähän silleen ikäviä juttui, niin aina myrskyn jälkeen on. Pouta sä. Ei tolleen! Miksi tää? Siis, mä olin just se, että tässä on niin oksettavia. Että jos mä kuuntelisin itse tätä, mä olisin silleen, että oikeasti meidän on pakko leikkaa kyllä jotkut noin pois. Ihan hauskaa ne on. Onko? No totta kai on. Tosi kiva. Mutta hei, saanko sanoa vielä yhden jutun, mikä on vienyt mua erossa eteenpäin? Onko tämä kestänyt 1,5 tuntia tai yksi? Ei ole. Lana Del Rey. Mustahan tuli eron jälkeen isoin Lana Del Rey-fani in the whole fucking world. Se on kyllä Love her, totta. tatuoidu alaselkään. Mä ammensin hänestä paljon. Eikö se ole energiaa. nykyään 2 Lana-tatuointia? Ei. Eikö se olikin Yes Girl Joo. ja sitten Lana-tatuointi? Miksi mä muistin, että se eka tatuointi oli kans Lana-tatuointi? No ei. Voisin kyllä ottaa hänelle oikeasti vaikka melkein sanoa, että koko sielun. Eikä nyt ei ihan aleta liioittelemaan. Joo, ei ehkä liioittelemaan. Ja Joo. mäkin haluan niinku sanoa sen, että jos tääkin on kliseinen lause, joka mua ärsytti, mutta jos käyt eroa tällä hetkellä läpi tai hiljattain se on tapahtunut, niin muista, että kaikki järjestyy ja menee just niin kuin on tarkoitettu. 100%. Vaikka se tällä hetkellä ei todellakaan tuntuisi siltä. Ja vaikka se tällä hetkellä sua ärsyttäisi joka ikinen asia ja kaduttaisi tai olisi silleen, että kaikki on ihan kuraa ja mistään ei tule mitään, niin itse asiassa kaikki tulee järjestymään. Kaikki tulee. Ja mä sanon tähän niinku vielä saman, minkä mä sanoin just TikTokissa, ja siinä on tosi paljon tallennuksia ja tälleen. Niin se voi auttaa niinku, vähän niinku ulkoista itsensä siitä tilanteesta silleesti, että jos miettii elokuvia, ja sulla on niitä elokuvia, mitkä sä tiedät, miten ne menee. Sä tiedät, miten se loppuu. Ja sä myös tiedät, että siinä elokuvassa on aina siinä alussa kautta keskivaiheella semmoinen hirveä struggle-kohta, kun se päähenkilötyyli on luovuttamassa ja on silleen, että missä ei ole mitään järkeä. Mutta se silti loppuu hyvin. Niin toi auttaa mua mietittää niin paljon, että entä jos tämä henkilö tässä tarinassa olisi luovuttanut tuossa kohtaa ja ollut vaan silleen, että missään ei ole mulle mitään järkeä ja kaikki menee päin peetä. Niin ja en tule ikinä löytää sitä mun tyyppiä esimerkiksi. Niin kuin, se on hyvin epätodennäköistä, että niin kävisi. Sepä. Niin, joo, mun mielestä elämässä muutenkin tylsää, jos se olisi tosi silleen pessimistinen. Kyllä. Että niinku, mieluummin romantisoi ja uskoo, että niin, kaikki tulee menee just kun on tarkoitettu. Kyllä. Ja
Poistetaan toi ei mulla ollut enää mitään sanottavaa. Tämä oli hyvä. Tämä oli hyvä. Apua. Joo. Tässä niin varmasti jakson jälkeen mulla on se, olisi pitänyt sanoa toi ja toi, mutta nämä oli ehkä, niin kuin, kun ei kuitenkaan halua käsikirjoittaa jaksoja sen enempää, niin mitkä niin kuin tähän hetkeen tuli mieleen. Ja ensi viikolla puhutaan sitten jostain täysin eri asiasta, please jostain kevyemmästä, kun mun piti henkisesti varautua tähän ainakin viikko tai jakso. Ei kun siis sama, me ollaan vähän pakoiltu silleen tämän jakson niin kuin nauhoittamista, koska molemmat tiedettiin, että tämä tulee olemaan vähän kuormittava. Ja siis meillä meni vähän kyllä ajatukset välillä jopa solmuun, koska tämä on niin vaikea. Tämä on tosi vaikea, joo. Ja silleen niin kuin itsellä, kun just ei ole millään tapaa ajankohtainen tämä enää, niin mun piti niin kuin oikein eilen illalla silleen kaivaa itsestäni näitä niin kuin ajatuksia. Mä olin silleen, että niin kuin, ei ehkä sille on a basic day itse huvita niin kuin kaivautua näihin teemoihin. Joo, no tajuun. Niin. Ei varsinkaan tolleen niin kuin monen vuoden jälkeen. Niin ei todellakaan. Ja sitten myöskin mä olin kanssa silleen, että ihanaa kaivautua näihin, mitkä olen juuri vähän tuonne taakse jo jättänyt. Niin, kyllä. Niin kaivataanpa niitä nyt uudestaan esiin. Joo. Please laittakaa meille joku sydän sain apua tästä, niin me ei poisteta. Ei, mun mielestä, vaikka tämä olikin silleen vähän vaikeampi, niin kuin jakso puhuu, niin mä uskon, että tästä varmasti jotkut sai apua. Joten kyllä. Otetaanko kippikset ja ensi viikkoon? Otetaan kippikset näihin tunnelmiin ja ensi viikkoon. Ciao Bella. Ciao!